Niin on mennyt asiat näissä eteenpäin. Seuraavan viikkoon videoita. Toivottavasti tästä ei ole mitään. Moi, mä olen Vesa Äijälä, 27 vuotta ja teen YouTubeen videoita nimimerkillä Vespa. Mä teen videoita YouTubeen, koska ne on se on semmoinen hyvä harrastus tavallaan ja se on hyvä jakaa omia ideoita ja ajatuksia eteenpäin ja vaihtaa ajatuksia muiden ihmisten kanssa ja se on jonkinlaista terapiaa samalla. No niin, se on Vespa tässä morjesta taas pitkästä aikaa ja tänään olisi sellainen video, että ajattelin käydä läpi, että mitä asioista Se on Vespa tässä morjes. Tänään on sellainen video, että mä ajattelin käydä läpi asioita, että miten elämästä pystyy nauttimaan enemmän ja sellaisia pieniä vinkkejä ja ajatuksia siihen liittyen. Se on semmoinen tapa, mikä parantaa omaa elämää, on se, että huomioi ne asiat, mistä on kiitollinen ja tavallaan käy läpi niitä omassa elämässä. Kaikki hyviä asioita, niin kuin kaverit tai musiikki tai kaikki asiat, mitä omassa elämässä on hyvin. Silloin mitä enemmän niihin kiinnittää huomiota, sitä enemmän se kehittää sitä omaa elämää ja sitä enemmän saat onnellisempi. Jos miettii mitä on videoblogaus, niin se on se, että käydään vähän päiväkirjaa, että kerrotaan omasta elämästä ja omista ajatuksista, mutta videomuotoon, niin mulla on paljon sellaisia videoita, missä mä käynnistän niitä asioita läpi, mutta sitten taas on muita videoita, mitkä ei taas sovellu siihen, mutta kyllä mä näen itteni silti videobloggaajana. Ja sitten yleensäkin se, että on huumori elämästä, ei ota mitään asioita liian vakavasti. Se, että jos tulee joku asia, mikä ottaa päähän tai harmittaa tai joku pelko mikä on, niin se, että sen käsittelee huumorilla sen asian läpi, tavallaan kohtaa sen asian, mutta kääntää sen ympäri positiiviseksi, niin se on tosi hyvä tapa päästä elämässä eteenpäin ja sitten pystyy kehittyä ja nauttia enemmän. Se on jotenkin tosi vapauttava tehdä videoita ja tuoda muiden silmille niitä. Et kyllä mun mielestä olisi hienoa, jos useampi ihminen tekisi videoita, koska mä nautin myös niiden katsomisesta. Et mielenkiintoista on katsoa, mitä ihmiset tekee omassa elämässään ja kuulla muiden mielipiteitä ja ajatuksia silleen. Siinä oli varmaan kaikki käyty aika hyvin ja ei mitään. Nähdään tulevilla videoilla. Vespa kuvittaa. Morjes. Kyllä mun mielestä tuli aika hyvä, koska tuli jotenkin sellainen aika tiivis paketti. Yleensä mulla on aika pitkiä ne videot, mutta nyt tuli jotenkin sellainen tiiviimpi ja sai nyt kun oli hyvä, kun oli nämä asiat oli kirjoitettu ylös tämmöisiin tiettyjä kohtiin, niin että yleensä mä välillä pohdin spontaanisti asiat, niin niistä tulee vähän pitempiä ja sitten ne rönsyilee eteenpäin. Mutta nyt oli tietty aihe ja käyty noi asiat läpi, niin se oli hyvä, että oli vähän tämmöinen tiiviimpi ja erilaisempi video ehkä sillä tavalla. Aina laittaa tälleen tervaria kahvipua tietysti, ettei tarvitse osata kahvikenttiä panna turkaan. Joo, se säilyy muutamankin tunnin hyvin. Miksi olet aina niin hermostunut? No, mä en oikein ole mun mielestä muutenkaan mikään kauhean linssilunen ja en oikein vielä tottunut siihen, että mä kuvaan naamaan ja puhun kameralle, mutta mä opettelen pikkuhiljaa. Varpa. No, Varpahan on tämmönen 20-vuotias sälli Hämeenlinnasta ja se vaan lähti siitä, kun mä vaan jotain aloin kuvailemaan ja siis se mun eka videohan oli sellainen, missä mä vaan testasin jotain kameraa. Sitten mä innostuin pikkuhiljaa tekemään enemmän videoita ja sitten siihen vaikutti tietysti myös sekin, kun mä olin seurannut
muita videobloggaajia, keitä nyt siihen aikaan oli. Muistasin, että siihen aikaan ei vielä Suomessa videobloggaaminen ollut niin yleistä kuin mitä se nykyään on. Se on lähtenyt pikkuhiljaa yleistymään siitä. Tavallinen on oikeastaan varmaan just joku sellainen, joka tekee vähän samaa tyyliä videoita kuin esimerkiksi minä tai no yksi aika hyvin yleinen on, mitä olen huomannut, niin on nämä testivideot, niitä tekee aika yllättävän monia. No niin, nyt on espanjalaista energiajuomaa testissä. Speed Unlimited Energy Drink. Chilled Energy Drink with taurine and caffeine. Tää on aika sellainen normi energiajuoma, kun tässä on arvosanaksi 4,5/5. No, katsojathan on siinä mielessä tärkeitä, että ei näitä viitsis tehdä kuin tyhjille seinille, että niitä ei kattoisi edes kukaan. Jos tätä ei olisi kukaan kattonut näitä videoita, niin mä luulen, että tämä harrastus olisi jäänyt aika lyhyen. Hyvin lyhyen se olisi hyvin todennäköisesti jäänyt, koska mä en olisi jaksanut kauhean pitkään tehdä, jos ei kukaan katsoisi eikä kommentoisi eikä reagoisi mitenkään. Kaikenlainen kommentointi pitää pystyä ottaa vastaan niin positiivinen kuin negatiivinen. No toki se positiivinen nyt on aina helpompi ottaa vastaan, mutta pitää aina se negatiivinenkin kommentointi vaan ottaa vastaan. Tykkään kuvailla YouTube-videoita ja sitten kun näillä on katsojia ja on tullut ihan mukavasti positiivista palautetta, niin se kannustaa aina jatkaa. Ehkä innoittavimpia on just ne, missä vaan keskitytään kommentoimaan ulkonäöstä jotain eikä niinkään videon asiaa, sisältöä. Just sellaiset kommentit, jotka ei varsinaisesti liity sisältöön. Ei ole mitään hirveän erikoista kuitenkaan vielä tapahtunut. On ollut tietysti tyttöystäväni kanssa melkein joka päivä ja sitten mä oon talviturkiinkin käynyt kastamassa pois järvessä. No nyt ei tosin ole viime päivinä tullut käytyä uimassa, kun ei tällaisilla sateisilla ilmoilla kauheasti kiinnosta käydä uimassa. Joo, mä oon Vesa ja YouTubessa mä esiinnyn nimellä Jarets. Ja mulla on toinen kanava, tämä Nuksu-kanava, jossa on sitten sekä nimellä Jarets että sukunimellä Montsovits. Blogikanavalla mä aloitin koko tämän YouTube-touhun, että siitä mä lähdin ja mä sitten vaan menin sinne ja rupesin tekemään omalla naamalla. Musta oli jotenkin niin luontevaa tehdä omalla naamalla ja kertoa niistä omista asioista siellä. Tuossa oli pieni jännityksen poikainen tänä aamuna, kun kattelin mittaria. Kuinkahan mahtaa tuo romu lähteä käyntiin? Se on 25 astetta pakkasta. Äärimmäisen mukavaa on ollut YouTubessa se, että mä olen saanut kertoa vapaasti mun elämäntilanteestani. Ja siitä, että kaikesta siitä, mitä mä tunnen ja koen. Vuosien varrella, tästä kun on nyt vuosia menty eteenpäin, pikkuhiljaa huomannut, että on vaan oikeasti elämässä on hetki, jolloin sun jalat ei toimi. Joskus sun elämässäsi on hetki, jolloin sun kädet ei toimi. Sun on vaan nöyryttävä siihen, sä et voi tehdä mitään. Ja varsin rankka tilanne mulle on ollut tällä hetkellä se, että kun tämän sairauden myötä mä joudun kärsimään tämmöisestä kouristuskohtauksesta. Ja nyt on ihan viime viikkojen aikana niin ollut, että näitä tulee ihan päivittäin.
Oire on epämääräinen olkahartiakipu, johon voi liittyä olkavarren ylösnoston ja ulkokierron heikkoutta. No, periaatteessa käsi ei toimi ollenkaan. Tällä hetkellä videot, joita mä teen, niin on niin kuin tavallaan mulle semmoinen henkinen väylä niin kuin tavallaan viedä sitä mun omaa tai jollakin lailla niin kuin prosessoida sitä omaa henkistä tilaa. Ne toimii sekä terapeuttisesti että myöskin sitten tälleen niin kuin tukena. Ja tää on ollut merkityksellistä mulle niin kuin tämä, että on saanut jakaa ihmisten kanssa sitä omaa elämää ja niitä tunnetiloja ja että purkaa sitä omaa sisintään niin kuin tällä tavalla. Ja nyt ei tästä tuu mitään. Miten tää tälleen nyt menee? Mut nyt konjakit sikseen ja kohti nukkunur. Ei. Niin, se on se jännittävin kohta ehkä se, että kun se video on jo siellä, sit näkee niitä kommentteja, vaikka tietysti videon teko itsessään, sekin on tosi hauskaa ja silloin niin nauttii siitä, se on mukava kanssa. Noin about 41 minuuttia menee, kun se lähettää sen sinne katseltavaksi. Joskus ajattelin tulla tänne vaan kuvailemaan, että lähdin tietä tuolta kävelee ja sitten katselin ympäriinsä. Nämä kalliot on mun mielestä hyviä tämmöisiä kuvauspaikkoja. Voi tulla niinku kesällä istumaan tänne ja miksei nyt talvellakin. Luonnon äärestä tulee jotenkin semmonen sielulepää, niin sanotusti hyvä fiilis. Juteltiin yhden kaverin kanssa, niin se sanoi mulle, että älä tee noin avoimia videoita tai jotain siihen tyyliin, että ne on liian avoimia, että miten sä pystyt tekemään, että se olisi jotenkin huono juttu. Mä itse näen sen niinku hyvänä juttuna silleen, että niinku, mä oon se, mikä mä oon ja sit mä tuon sen niinku avoimesti esille, niin mun mielestä siinä on enemmän hyviä puolia kuin huonoja puolia. Tää on yksi puheenaihe siinä, missä muutkin. Miksi pitäisi tuomita joku intiimimmäksi aiheeksi tai silleen, on se tietysti hauska pitää intiiminäkin. Mutta te ootte kuitenkin mun kavereita siellä, te ootte mun kavereita, mä tykkään jakaa näitä asioita. Ja mä en tiedä, olisiko mitään hyvää syytä, on ehkä hyviä syitä jättää ulkopuolelle, mutta silleen, jos mä nyt lyhyesti käyn läpi, niin mä tykkään kokeilla eri seksikokemuksia. Ehkä yksi asia, mikä noin foorumilla pyöriviä ihmisiä ja muita jotain ihmisiä ärsyttää, on se, että jos on omilla kasveilla esillä tekee ja kertoo omasta elämästä, niin se on automaattisesti jotain huomionhakua tai jotain. Ja sit se olisi jotenkin negatiivinen asia heidän mielestä tai jotain, että se on niinku, käytetään semmoista termiä kuin huomiohuora, niin tietysti siinäkin on rajansa, että jos sä menet nyt koko ajan jollekin tuputtaa sun videoita, niin ehkä se on vähän niinku semmoista vääränlaista huomionhakua niinku mun mielestä, mutta mun mielestä siinä on niinku hyviä puolia. Totta kai saa omasta elämästään jakaa asioita muille. 2000 tilaajaa! Vilpitön kiitos kaikille tilaajille. Vespa arvostaa. Se on yleensä aina kun jotain uutta on, niin sitä pidetään vähän outona ja ehkä vähän pelottavanakin. Ja ehkä tässä on sama juttu silleen, että koska tää Suomessa ei kauhean monta vuotta ollut tää YouTube-genre, että tehdään niinku videoita ja muuta, niin sitä käydään läpi silleen, että nämä on jotain hulluja tai jotenkin outoja nämä ihmiset, ketkä tekee omasta elämästään videoita. Ja ehkä suomalaiset on vähän kanssa sellaisia, että, että ne ei niinku halua tuoda itseään niin paljon esille just, että siinä on se. Tämä Nuksu-kanava perustuu minun unelmaani siitä, että mä halusin joskus pienempänä alkaa näyttelemään.
Ja sitten mä mietin pitkän aikaa, se hautui se homma ja mä en koskaan ollut missään tällaisissa harrasteteattereissa mukana. Ja mä tavallaan sitten hautasin sen koko idean siitä näyttelemisestä ihan sen takia, että mä olin liian arka tai ujo. Iltaa, rakkaat katsojat. Tästä me polkastaa uusi ohjelmapäivä käyntiin. Tässä päivässä onkin vauhtia ja vauhista pitää huolen meidän loistavat ohjelmantekijät. Siellä on tullut useita kommentteja, että on tykätty ja sitten tietyistä ohjelmista on tykätty. On niinku Ossi-jutut on ollut yksi semmonen, mistä on tykätty. Tää Valte on saanut kyllä mulla on semmoinen käsitys, että Valte on saanut varsin rohkaisevan vastaanoton YouTubessa, että se oli mulle yllätys. Tästä seuraavasta kyllä Mirantakin saa taas itsensä villiksi. Ja se kyllä minua hieman huolestuttaa, kun minun pitäisi päästä vielä huomenakin töihin. Ja jos menee yövalvomiseksi, niin eihän siitä työntekemisestä tuu sitten mitään. Näytelmäkerhoon mä voisin mennä, mutta kun mä tiedän, että aika on rajallinen käsite kuitenkin, niin mulle ei jää enää aikaa siihen. Et Nuksu on niinku sitten se missä mä niinku hoidan tätä näyttelemistä. Kesäisen lämpimänä sää pysyttelee vielä lähiviikkojen aikana. Tähän on syynä sekä ohjelmat että lämminhenkinen ilmapiiri Nuksu-kanavalla. Kosketa minua. Haluan elää tämän hetken. Huominen joutaa odottaa. Mut ihan oikeesti niin, monessa kohtaa niin mä oon huomannut, että ne alkaa niinku aidosti elää ihmisessä ne hahmot. Ja oikeasti se on näyttelemisen kannalta se on kaikkein paras tilanne. Koska silloin jokaisen hahmonhan täytyy niinku, sun täytyy sisäistää hahmo ennen kuin sä pystyt näyttelemään sitä. Tämä on tuon meitin sääihminen käyttää tätä. Elikkä mikä tämän nimi nyt oli tämä? Pohjantuuli. Nämä on muistorikkaita vaatteita siinä mielessä, että nämä on ollut mun äidin hautajaisissa. Paitsi tää pusero, että tää pusero on tuolta, mutta tuo pukuni on ollut mun äidin hautajaisissa. Se on nyt sitten kantautunut sieltä saakka niin Valten hahmoon. Elikkä se oli silloin äidin hautajaisiin ostettu puku. Jos äitini tietäisi tämän asian, niin arvattavaa olisi, että hän olisi hyvin ilahtunut asiasta, että poika on nyt sitten vihdoinkin päässyt siihen, mikä halusi. Se vähän vaihtelee tuo katsontamäärä. Että mulla niinku harvoin menee oikeasti yli 200 nää. Alkuun mä otin silloin kun alkuvaiheessa näitä alapeukkuja tuli, niin mä otin ne vähän niinku sillain, se vähän tuntui pahalta. Mutta nyt ymmärtää oikeasti, että nyt kun on pidemmän aikaa joutunut tekemisiin tai YouTubeen kanssa ja täällä on joutunut pyörittämään näitä videoita, niin nyt tajuaa niin se oikeasti, että mun on vaan yksinkertaisesti pakko ymmärtää kritiikkiä. Mun on pakko sulattaa hyvää ja huonoa kritiikkiä. Siis
Niinhän se menee elämässäkin, että sä voi kaikkien ihmisten kanssa tulla toimeen. Joskus on jotkut ihmistyypit ovat sellaisia, joiden kanssa sä et välttämättä pysty kommunikoimaan koskaan. Esimerkiksi työpaikoilla törmätään tämmöisiin asioihin. Se on täällä YouTubessa ihan sama juttu. Et kaikkia ihmisiä mun ei ole naamallani eikä näillä videoilla tarkoitus miellyttää. Videobloggaus on, mä itse näen, että videobloggaus on sitä, että siellä tuodaan esille sen omaa elämää. Tai sitten se voi olla sellaista, että kerrotaan omia mielipiteitä jostain ajatuksista. Ja se voi ehkä jossain tapauksessa olla ehkä jollain tavalla terapeuttinenkin muoto. Mä oon joskus miettinyt, että onkohan 10 vuoden päästä videobloggaus sellainen, että jokainen tuntee lähipiiristä ja joku, joka videobloggaa, mutta en mä nyt tiedä, toivoisiko sitä kuitenkaan, että se menisi siihen suuntaan. Mikaan. En tiedä, toivoisinko sitä. Kyllä mä varmasti jaksaisin tehdä vielä 50 vuoden päästä videota, uskoisin näin. Tosiaan voi tietysti muuttuakin, mutta kyllä mä toivoisin, että olisin vielä mukana tässä skenessä. Joo, se video, missä mä kerroin, että mä lopetan YouTube-videoiden tekemisen, niin se oli ihan puhdas aprillipila. Eli en mä oikeasti ole näitä videoita lopettamassa. Siis näiden videoiden tekemistä en ole lopettamassa. Mä teen näitä niin kauan kuin intoa riittää. No, sitä hyvin monesti mä tuolla netissä törmään just sellaisia, että porukka pitää meitä ihan outoina ja näkee paljon sellaista, että puhutaan mistä näitä vajakkuja oikein riittää. Muistan, kun joku oli kirjoittanut jossain foorumeilla jotain, että hyvin moni näistä bloggaajista on jotain työttömiä, että se yleistetään kaikki, että kaikki olisi työttömiä. Ja sitten tekee videoita, että saisi jotain sisältöä elämään. Mä itse olen kyllä siinä ihan täysin samaa mieltä, että ei se kyllä voi. En mä usko, että se kaikkien kohdalla olisi. Esim. itseni kohdalla mulla on kyllä elämässä hyvinkin paljon muuta sisältöä kuin videoiden tekeminen. Tää ei tosiaankaan mun koko elämä. Lataisin tällaisen videon, mistä otsikko on elämästä nauttiminen. Eli tämmönen lyhyt video, missä mä kerron vinkkejä elämään, miten voi nauttia elämästä. Joihinkin videoihin tulee vähän enemmän kommenttia, joihinkin tulee vähän vähemmän kommenttia. Mä en sitten tiedä, mistä se johtuu, mutta tää on yksi tämmönen video, mitä on katsottu aika paljon. 1954 katsomiskertaa, mutta sitten toisaalta on vain 10 kommenttia. Jos käy läpi näitä kommentteja täällä, niin täällä ei ole yhtään kommenttia, mikä liittyisi tähän itse videoon. Tää on jotenkin hyvin mielenkiintoista. Ja tää on nyt 2 viikkoa ollut täällä ja täällä on 10 kommenttia. Niin tää on itse asiassa aika jännää tämmönen, nyt tarkemmin seurata tämän yhden videon seikkailua täällä. Ei kannata olla liikaa ennakko-oletuksia. Että elää sitä nykyhetkeä eikä ajattele, miten asioiden pitäisi mennä tai silleen. Kai jotkut ihmiset hakee hyväksyntää näillä videoilla ja sit ehkä heillä on eri motiiveja, minkä takia sitä hyväksyntää haetaan. Ehkä niillä omilla ajatuksilla hakee sitä hyväksyntää ja omilla ideoille jollain tapaa, vaikka tietää, että ne voidaan myös lytätä täysin tai tulee kritiikkiä ja muuta, mutta ehkä sillä hakee sitä jonkinlaista hyväksyntää
samalla niille asioille. Ehkä mitä enemmän sitä hyväksyntää hakee, niin sitä ehkä vähemmän sitä niin kuin kokee saavansa. Et jos lähtee sillä kannalla, että sitä vaan hakee sitä hyväksyntää, niin mä veikkaan, että se on sellainen kulho, mikä ei täyty koskaan, mutta mä en ole koskaan miettinyt sitä, että kuinka pitkään tää kestää tai mitään. Tällä hetkellä tuntuu, että mä koskaan lopeta tätä, että se on niin kuin jatkuva prosessi, mutta en tiedä sitten, meneekö se sitten pitemmällä vai ei. Et se voi olla jossain vaiheessa tulee joku syy, minkä takia ei sitten tekisi enää videoita, mutta kyllä mä uskon, että mä teen tätä elämän loppuun asti.